Noniin. Siis me nyt sytytetään tällaisessa paikassa sen syttymään. Ansu, sä kuvaat. Jos et halua sytyttää, niin sit sano. Koska se sattuu. Kattokaa tämän puolella. Yksi sytty lippiksestä. Mä sytytän palaamaan. Sytin sen sormeni palaamaan. Pitäis se näin. Vähän sivuuttaa. Sä et edes näytä Ansu yhtään. Aleksi saa sytyttää. Syty. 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 Syttyy. Syttyy. Se syttyy. Näyttäkää. Ei älkää liikkuko. Hei, tänne nyt se lippis. Lippispala. Täällä haisee. Oi. Sytytetään lippis ekaa kertaa tulee. Oh my god. Oota lisää. Syty. Syty. Ansu, anna mun kuvaa. Oh my god. Me sytytettiin se palaamaan. Ei, älä puhalla sitä. Ansu, kuvat tälleen. Kuva. Mä sytytän sen. Se tulee. Hei, täällä haisee hirveästi. Haiseko? Olisiko? Ei me olla mitään tehty. Ansu, sä et edes näytä yhtään. Enkä. Et. Näytä. Ei nyt. Vittu, se syttyy palaa. Oh my god. Nyt. Mitä vittua? Aleksi! Ota se nyt käteen. Ei, nyt lähdetään. Katko. Se on mennyt polennut. Sun pitää polkia. Ei kun polee. Noin. Mulla on sytytetty. Ai vittu, tää oli kuuma. Ota. Sytytetty Helvetti. puolet. Tää on kuuma. Oottakaa, tää on ihan sikakuuma tää juttu. Ui helvetti. Täällä haisee hirveästi. Mene vähän kauemmas, Aleksi. Aleksi. No, älä käännä sitä lippistä. Mene kauemmas. Vähän kauan. Syty! Ai, sormi. Oliko se? Ei se. Ai! Vittujen vittu. Kattokaa. Tää syttyy. Siis mä... Mulla on sytytetty vittu puolet. Mene vähän kauemmas. Kato. Me ei saada haistaa sytytteleeltä. Ei me ei saada yhtään haista. Pitää Tässä näin. Nyt täällä alkoi tuulee. Syty! Syty. Syty palamaan. Syty palamaan. Anna Vittu! Koita. Ai. Ei vaan. Vittu. Se on ihan raakan kuuma. Onko sä kokeilla? Älä vaan kokeile, se on oikeesti kuuma. Kokeilla. Ai. Siis kattokaa, me ollaan sytytetty puolet lippiksestä, niin kuin, että... Wow! Vittu mä sain kiinni. Vittu. Pidä tästä kiinni. Sytytä täysin. Tää on tosi kova, niin on ehkä vähän vaikea. Ai vittu, tuo oli kuuma. Älä pistä sitä. Syty palamaan. Syty vittu palaamaan. Ei syttynyt. Toisesta osasta. Tästä pitäisi. Nyt. Syty palaa. Syty palaamaan. Syty palaamaan. Ei, ota tästä pois, please. Syty palaa. Syty palaamaan. Syty Ai, tulee. tuli kuumaa. Syty. Ai, vittu. Mä haisen ihan tupakalle. Varsinkin mun sormi. Anna mun haistaa. Mä näin se yhtään. Mä haisen ihan vitu tupakalle. Ei mä haista mitään. Mä haistaa. Ei haise miltään. Pidä nenät tukassa vittu. Ei ketään haista.
Ota, mennään vähän varjoon, niin sitten se syttyy Et palaamaan. se ole edes tupakoinut. Niin. Tulee raakakuva. No niin, Nyt tee nyt. Syty palamaan. Syty! Tämä on niin turpaa sulla. Vittu. Uudesta. Sun vuoro. Vittu mun kädet on ihan kuollut. Mä oon tehnyt yhtään kertaa, kun mä en osaakaan. Vitun hieno lippis. Niin oikeesti on hieno. Nyt on syttymässä. Syty palaa. Aleksi, miten sä osaat? On ennenkin ketään sytkää. No niin on mäkin. Vittu. Luolta toisinpäin. Varo muista sormia. Nyt tää vittu syttyy. Varokaa vittujen kevät. Nyt syttyy. Syttyy. Kato tätä mulkkoosaa. Helvetti. Vittu tää on hauskaa. Se rautakin osaa juttu meni. Nähdäpä mitä Ai lippisen vittu mun sisällä. sormi. Saanko mä nyt pitää? Ei saanko mä Antakaa mun pitää? kuvaa. Saanko mä pitää? Nyt kuollaan. Mennään tänne päin. Oi, se oli avaa. Mila ei saa ikinä nähdä tätä videoa. Joo, ei ikinä. Ei vittuskaan. Älkää kertoko ikinä tätä kanavan nimeä. Vittu tippuu tulta maahan. Oi vittu. Se sulaa. Vittu! Ne ei ota se käteen! Ansu, sä et voi polkia sitä. Aleksi, pole se. Vittu! Mun kenkä sitten tulee. Vittu! Ota se kiinni. Ei vittu. Se sulaa. No niin, puhalla. Ei! Ei. Me sytytetään takas sen. Oh my god, se ei lopu. Se ei lopu. Vittu! Me sytytetään. Sytytetään uudestaan. Katsokaa tätä lippistä. Tää on ihan vitun mustaa ja ihan vitun vähän jäljellä. Katsokaa. Katsokaa. Helvetti. Ai vittu. Ai. Ai. Älä laita sitä liian mun lähelle. Tulkaa tänne. Vittu. Vittu. Ai saatana vittu kyllä. Kyllä lähde. No, tu no sapere, no sapere. Syty. No. Fragina. Se ei syty. No, fragina. Oota, vittu, tää on kuuma. Helvetin vittu. Ai vittu. Tää on ihan sormissa. Tästä. Älä haistaa. Helvetti. Haistaa. Vittu. Älä haistaa. Mitä taas? Älä haistaa. Sitten loppuun kohtua kaasu. Vittu nakkisormi. Tää on ihan vittu hauskaa. Niin. Sitten noi housut kuitenkin palaa. No jos mä saan just uudet vaatteet, niin sitten yhtäkkiä syttyy palaa, niin sitten me ollaan kaikki kuolleita. Voi vittu, mä sain kähin. Syty, palaa.
Vitun neekeri. Pidetään sitä auringossa, niin se Neekeri sentään. Joka tänne varjoon. Ei kun sit se ei ainakaan syty, kun se tarvii valoa. No. Ei mennä varjoon. Varjossa on kylmä. Oi vittu, joku kaivu kattoo. Ei, siinä on joku vitun mummo. Tää on vitun hieno. Voiks tuo hieno lippis? Tämä pelkkä. Mun koira kustohan. Ootko vittu tosissaan? Olen. Mutta ainakin varmaan kusiota. Vittu toi kuulostaa liidulta. Se huutaa apua. Apua! Ja sytyttää mut tulipaloon. Ai helvetti. Anso ei osaa. Ei osaakaan. En mä osaa. Anso kuvaa. Mä voin jo. Ei mä... Filmassa. Ei mä en osaa. Mä oon nähtämällä. Syty palaa vittu. Melkein. Voi vittu. Paskapallivirta. Vittu tää kuumaa. Varo mun sormia. Helvetin palli. Helvetin kyrpä. Ei se noin toimi. Ei se syty. Vittu tuli kuumaa. Tämä kuuma juttu osuu. Kato oikein siihen. Ei helvetti. Näytä sun. Vittu, tämä kuuma osuu tähän. Ja siinä sanottiin sama vittu, se oli kuuma. Kaadoiko sun käät? Sanotaan, että me koitettiin piirtää noilla tiilillä. Joo, sanotaan. No niin hei, mä nyt sytytän sen. Ika. Aina mulla hyvä osa. Mä en oo neekeri. Tää lippis on neekeri. Tosissaan se on ihan musta. Oota. Ja pahoittele, jos siinä on joku vitun tummaihonen. No niin, hyvä. Me pidetään vaan hauskaa. Niin. Joo, heittäkää. Ei helvetti! Mitä? Vitu ehtäyttää. Vittu ei me saa sitä enää tulipaloa. Tulkaa tänne. En mä pysty olemaan siellä. Vittu, Voi vittu. Minä näin enemmän. Ketään ei jäänyt. Mitä vittu? Ketään ei jäänyt. Vittu mulla on kusihätä. Minä olikin ei enää sytytetä. Joo hei, kerrotaan, että... Hei, me jatketaan tätä videoa, mutta me ei enää sytytä tätä lippisteitä. Joo. Heippa, jätä sytkö. Mä en enää filmaa. Mä nyt piiloon. Sanotaan nyt äidille, että me leikittiin noilla hiton tiilillä. Koitettiin piirtää, niin me kädet on ihan musta. Eli me leikettiin niille renkailla. Joo. Auton renkailla. Mennään haitiin leikkiin niillä ja sitten meille tulee isommat. Ja siis me vanhemmat ei tiedä, että meillä on YouTube-kanava, mutta se sun äiti tietää ehkä. Mulla on YouTube-kanava ollut, niin se tietää siitä. Niin, Mulla on oma. mutta me vanhemmat ei tiedä siitä, että me tehdään jotain tällaista. Siis me vanhemmat varmaan luulee, että me leikitään vaikka näissä videoissa tai... Ei se tiedä, että me tehdään niitä videoita. Niin. Saattaa tietää.
Mennään leikkiin renkaille ja sitten kosketaan kaikki niihin ja sitten ollaan vaan voimistumassa. Joo. Teidänkin pitää koskea niihin, koska ei ne usko, että mä vaan koskin Niin. renkaisiin. Koska jos yksi tekee, niin kaikki tekee. Niin. Koskemaan niihin vittu renkaisiin. Nyt älä kiroile, koska parvetin on auki. Okei, nyt leikitään renkailla. Ei vittu. Ja tähän Koske renkaisiin. värkkään niitä. Hiero käsiä renkaisiin. Hieroin. Hieroimmat. Leikitään haipilöitä. Mennään nyt pesi kädet. Joo. Hei, me mennään nopeasti kotiin, niin tulee toinen video.